Maamme maatilatalouden koneellistamisen nopeus ja tehokkuus on ollut sen voimakkaan tuottavuuden nousun perustekijä. Traktori on ensisijainen suoritusyksikkö Suomen maa- ja metsätaloudessa. Jo vuodesta 1951 alkaen on Valmet-osakeyhtiön Tourulan tehdas Jyväskylässä valmistanut traktoreita niin kotimaan tarvetta kuin ulkomaan vientiämmekin varten. Näin syntyvät Valmet-traktorit ajanmukaiselta, teknillisesti korkeatasoiselta liukuhihnalta. Ammattimiesten taitavat kädet kokoavat sen osa osalta. Jokainen kädenliike rakentaa traktoria yhä lähemmäksi sen lopullista kokonaisuutta. Hammaspyörät saavat oikeat paikkansa voimansiirtojärjestelmässä. Moottori, traktorin sydän, kiinnittyy tukevasti vahvarakenteiseen runkoon. Hydrauliikka, ohjaus, laitteet ja lukuisat muut osat asennetaan tarkoin määrätyille paikoilleen tässä kokonaisuudessa. Vielä huolellisesti suoritettu pyörien kiinnitys, öljyjen mittaus ja polttoainesäiliön sekä jäähdytysjärjestelmän täyttö. Nyt onkin traktori valmis ensimmäiseen käynnistykseen. Virta-avainta käännetään oikealle ja tästä huolimatta valmis traktori tutkitaan, testataan ja viimeistellään perusteellisesti ennen kuin tehdas katsoo sen vastaavan niitä vaatimuksia, jotka se on tuotteelle asettanut. Eri osat ja osakokonaisuudet ovat jo ennen lopullista kokoonpanoa läpikäyneet useita mitta- ja laatutarkistuksia. Tehtaan toimesta asennetaan traktoreihin jo uutena monia lisälaitteita ja työkoneita. Lämmityslaitteella varustettuna turvaohjaamo suojaa kuljettajan terveyttä antaen hyvät olosuhteet turvalliselle liikennöimiselle. Kokoonpano on vain osa siitä monitahoisesta toiminnasta, mikä liittyy traktorin valmistukseen. Perusteellinen suunnittelu ja kokeilu takaavat sen, että uudet traktorimallit tulevat valmiina markkinoille. Traktoria on yleensä helppo hallita. Jokaisen kuljettajan on silti lisäksi tunnettava liikennesäännöt. Ennen päätielle tuloa on usein parasta pysähtyä ja katsottava molempiin suuntiin sekä käännyttäessä annettava suuntamerkki. On toimittava ripeästi, mutta hätäilemättä. Traktori on hidas, sen on pysyteltävä tien oikealla laidalla, unohtamatta silti jalankulkijoita tien reunalla. Käännyttäessä perässä olevat laitteet eivät saa tulla vaaraksi muille. Taitava kuljettaja varoo ojan reunoja, ne saattavat pettää ja kaataa traktorin. Tämä on uusi kestävä silta. Vanhoista silloista ei tiedä, kestävätkö niiden kannatinlankut. Kovassa työssä herkät, mutta turvallisuuden kannalta tärkeät laitteet saattavat vioittua. Tämän tästä on tarkastettava tuulilasin pyyhin, vilkut, heijastimet ja kaikki valot. Erityisesti kapeilla teillä on nopeammille ajoneuvoille annettava tietä, väistyttävä syrjään, kun tilanne sallii sen. Perävaunussa tulee olla heijastinkolmiot, ja jos suinkin on perämaalattava vaaleaksi. Ajettaessa yleisillä teillä, olosuhteissa joissa valoja on käytettävä, täytyy lisäksi olla taka- ja suuntavalot. Jos perävaunun leveys ylittää 2 metriä 20 senttiä, on etukulmissa oltava pyöreät, eteen suunnatut määräysten mukaiset heijastimet. Ja ketterästi tottelee traktori ajajansa tahtoa suurienkin kuormien vetäjänä.
Järkevästi hankittujen traktoriin asennettavien työkoneiden avulla voidaan traktoriin sijoitettu pääoma käyttää hyödyksi ympärivuotisessa työssä. Kansantaloudellemme elintärkeässä metsätöiden rationalisoimisessa on traktorilla tärkeä osa. Vankkarakenteisten perävaunujen ja hydraulisten kuormainten ansiosta selviydytään puutavaran lastauksesta ja kuljetuksesta nopeasti ja tehokkaasti. Mitä suurempi kuorma, mitä pahemmat paikat, sitä varovaisempi on oltava. Ellei näkyvyyttä ja nopeutta ole kyllin, ei sivutieltä saa lähteä liikkeelle. Kätevä ratkaisu ja toisinaan välttämätönkin on apumiehen käyttö, jonka tehtävänä on varmentaa turvallinen mukaantulo ajotien liikenteeseen. Maastossa traktorilla mennään mistä päästään, yleisillä teillä ja kaduilla sieltä mistä se sallitaan. On ryhmityttävä ja valittava oikeat kaistat. Traktorilla ajettaessa ovat voimassa samat liikennesäännöt kuin muillakin ajoneuvoilla. Traktori soveltuu vankan perusrakenteensa vuoksi myös hyvin useiden raskaiden erikoistyökoneiden alustaksi. Näin rakennetut kuormaajat ja trukit täydentävät monipuolista työkonevalikoimaa. Kylvölle suotuisien kevätsäiden saavuttua tulee maanviljelijälle kiire. Muokkaus on suoritettava nopeasti, jotta siemenelle taattaisiin sopivat itämis- ja kasvuolosuhteet. Asianmukaisesti koneellistetuilla maatiloilla ei tällöinkään jouduta vaikeuksiin. Traktorin kuljettajan on huollettava uskollista ajokkiaan, mutta yhtä tärkeää on huoltaa omia tietojaan ja taitojaan. Liikennetiedoissa on aina pysyttävä ajan tasalla. Kevätkiireiden keskellä joudutaan ajokiltakin vaatimaan huippusuorituksia. Tällöin ei missään tapauksessa saa unohtaa traktorin huoltoa. Ennakolta tehdyn huoltotilauksen mukaisesti onkin ammattitaitoinen huoltomies täydellisine välineineen paikalla maanviljelijälle sopivana ajankohtana. Lukumäärältään huomattava traktorikantamme vaatii runsaasti huoltohenkilökuntaa. Traktori monipuolisina ja verraten mutkikkaine laitteineen edellyttää, että huoltomies on saanut hyvän koulutuksen tehtäviinsä. Kauppa- ja teollisuusministeriön myötävaikutuksella annetaan vuosittain Valmetin omalla ammattikoululla Jyväskylässä alalle aikoville nuorille miehille tehokas sekä teoreettinen että käytännön opetus. Peruskoulutuksen lisäksi alan asiantuntijat antavat pätevää opetusta traktoritekniikan viimeisimmistä saavutuksista. Hyvän teoriaopetuksen saatuaan onkin oppilaan helppo omaksua asiat myös käytännössä. Tulevan huoltomiehen on myös oltava selvillä dieselmoottorin keskeisimmän elementin ruiskutuspumpun toiminnasta. Ilman tarkkoja testauslaitteita on kuitenkin ruiskutuspumpun häiriöiden toteaminen mahdotonta. Asianmukaisesti järjestetyissä dieselhuoneissa oppilaat opetetaan säätämään ruiskutuspumput tehtaan antamien ohjeiden mukaisesti. Oikein käytettyinä testauslaitteet ovat erehtymättömiä ja ilmoittavat heti mahdolliset virheet. Sähköjärjestelmä on myös mielenkiintoinen, mutta vaativa osa traktoria. Yksinomaan liikenneturvallisuudenkin tähden on huoltomiehen aina varmistettava, että hänen hoitamassaan traktorissa valolaitteet ovat liikenneasetuksen mukaisessa kunnossa. Työpajaharjoittelussa oppilaat joutuvat purkamaan ja kokoamaan traktorin osa osalta. Heille opetetaan työn aikana tehokkaimmat työmenetelmät sekä oikea työvälineiden käyttö.
Hoitaessaan ja huoltaessaan eri vuosimallia olevia traktoreita ei heille tule vaikeuksia kohdatessaan kentällä minkä tahansa Valmet-traktorin. Huoltomiehen on myös riittävässä määrin osattava ajaa traktoria. Niinpä kurssijakson ohjelmaan sisältyy ajoharjoittelua eri työkoneilla varustetuilla valmeteilla. Liukkaan kelin ajoharjoittelu on ensisijaisen tärkeätä oppilaille. Heidän on opittava suhtautumaan hitaaseen traktoriliikenteeseen oikein. Jokainen vaikea tilanne on pystyttävä selvittämään, mutta vielä tärkeämpää on, että oppilas osaa ajaa niin, että näitä tilanteita ei aiheettomasti synny. Koulutuksen saatuaan on oppilas valmis vakinaiseen toimeen. Mukavaa onkin lähteä huoltomatkalle, kun tietää tarkoin mitä ja miten on tehtävä. Hyvänä osoituksena kotimaisen traktorimme saavuttamasta suosiosta on se, että vuoden 1967 alussa luovutettiin 30 000 Valmet-traktori omistajalleen. Valmistamalla Suomessa tarvittavat traktorit itse turvaamme tuottavan työn tuhansille kansalaisillemme. Samalla maamme kaupallinen asema vahvistuu traktorituotantomme vähentäessä tuontitarvetta sekä traktorivientimme tuodessa maahamme kaupankäynnille tärkeää ulkomaista valuuttaa.